osa 7, puolisokea Raatokainen Edition, part 2. Kuumotus Maximus, siinä tilassa oltiin viimeksi, siihen tilaan tultiin takaisin. Sitä tosin mietin jo heti viime tallennuksen lopetuksen jälkeen, että päästäänkö täältä saman tien jo kenties veksi. Ты хотел поговорить? Давай поговорим. Да не со мной. Старикан хотел, чтобы ты сначала эту штуку нашел. Твое время уходит. Откуда она у тебя? Не здесь. Встретимся в соседнем здании через пару минут. Все интереснее и интереснее. Better and better. Все, я тот. And hello. Laittaisiko se? Pääsisikö tästä niinku kesken kaiken pois? En uskalla kokeilla, koska en tosiaankaan halua vielä pois. Joskin tuo health situation on vähän semmonen, että hän te nyt haittaisikaan lähteä. Vähän taas haavoja nuolemaan. Tallennuspiste oli vaan hassusti tuolla portin takana. En nyt ole ihan varma, että onko mä sen... Tämä sieltä edes sain. On mulla 2 pistoolia. Jes, eli ollaan käyty siellä. Kyllä, muistan hyvin elävästi, kun vahingossa rakensin toisen pistoolin. Innostus päissä. Nyt hyvä hetki katsoa tosta. Gasoline! Yes, please. Oho! Onko tänne mukaan jäänyt näin paljon, vai onko jotain näissä latauspisteissä, jotain mystistä? Toisaalta mä taisin tulla tosta. Ja nyt on vähän oloa kyllä, jos noin paljon on jäänyt huomaamatta. Sinä etit sitä jotain. Tässä olisi 20 metrin päässä joku tämmönen. Hetken katso, että toi on varjo. Ai hitsi, siinäkin olisi ollut. Pitäisikö ostaa lockpikkejä siltä ukolta? Maksaa vaan kallisarvoisia ruokaresursseja. Just on koittanut pari... Nämä alkutehtävät hoitaa silleen, että joskus sitä ruokaa riittäisi, että... Tarvitsisi tehtävään kahteen sitä miettiä. Kyllä lähtee henki täällä vielä, kun ei saa itteensä hiilottua. Joo, en näe minäkään mitään. Hyvän kuulosta korinaa kuuluu täältä. Mechanical systems. How about some healing systems? Nyt jos hyökkää joku 7-persinen hydra jostain nurkan takaa suoraan eteen, niin sanon kyllä, että pitääkää tunkkin. Hyvin löytyy kyllä luuttia täältä. Sehän meille passaa. Oho, toiset portaat. Jos lähtee joku jahtaamaan, niin eikö ole enää mitään hajua, mistä mä oon tullut tänne. Mikä tämä... Ei pelota yhtään.
Onko ressireaktio? Nenää rupeaa kutiemaan ihan hulluna. What you looking? What? What? Kunnon Blair Witch Project. Systeemi. Mihinkä asti tämä menee? Ja tääkin on niinku joku... Eiku on se tässä talossa tuo objekti. Mä ajattelin, onko tää oikeesti jotain vapaaehtoista itsensä kiduttamista. Kyllä olisi lockpickille käyttö. Kun en edes muista, mille tehtävälle se Oliverin laitoi, että onko se hakemassa meille ruokaa vai lääkintävarusteita. Lääkkeitä se ehkä oli hakemassa. Hän on sitä hyvää herkkua löytys, mutta... Gas mask filter. Se mulle on vielä vähän epäselvää, että tässähän toki säteilyä on. Oho! Onko tässä erikseen vielä jotain kaasuhasardeja, mihinkä se kaasunaamari auttaa, koska sehän ei mihinkään radiationiin lähtökohtaisesti auta mitään. Terve! Чё так долго? Так, ehkä se auttaa. Что? Зацепила тебя балеринка? Старикан сказал, что так и будет. Он хочет тебя проверить, прежде чем решить, нравишься ты ему или нет. У этого психа, что ни минута, то новая проверка. Crumbling fruit cake. Ну, хоть пласть нормально. Может, объяснишь мне, что здесь происходит? Этот чокнутый сказал, что ты узнаешь этот громадный радар. А еще, что все это имеет для тебя значение. Потом он еще что-то мямлил про крысиного короля, про конец света. Но не думая, что всерьез. Я пришел сюда поговорить со стариком, а не с его мальчиком на побегушках. Так что я ухожу. Что ты сейчас сказал? Повезло тебе, короче. Будь моя воля, я тебя урыл прямо тут. Только мне тогда не заплатят. А теперь завали и слушай внимательно, что старший говорит. Придется тебе сделать выбор. Все просто. Можешь использовать детонатор и взорвать эту железную хрень ко всем чертям. Или использовать другую штуку и прокачать свой КПК. Это улучшит все сканеры в сети. Чего бы мне выбирать? А я не знаю и знать не хочу. Я делаю свою гребаную работу, а ты делай свое. Мелекоста вайхтоэхто хоммаа рупес työntämään sitten. А ты кто вообще такой? Mitä mulle kerro, mut kysytään kuitenkin. Я выполняю задание, вот и все. Остальное тебе, дружище, знать не обязательно. Совет тебе дам. Этот мужик, конечно, рехнулся давно. Но за всем, что он делает, всегда есть смысл. Так что ты сам себя спроси, чего бы он хотел, чтобы ты сделал такой выбор, а? No hyvä kysyä itseltä, että miksi hän pitää what? Who the fuck? Why the fuck? What the fuck? Let's humor the crazy loco. Besides, Tatiana would surely be glad to see it go. Destroying resources seems reckless. Everything I can use to find Tatiana is worth keeping. Koska pelataan vaikealla, niin kaikki resurssit toki on tärkeitä, mutta... Koska olemme täällä myös for the entertainment. Let's blow some shit up, man.
Se lähti koko paska niinkä. No niin. Tällä valinnalla ei varmaan ole seurauksia. Sillä lailla. Olisiko nyt hyvä aika käyttää portalpyssyä ja lähteä kedauttiin tältä? Kuuliko joku? Quest complete! Miltähän se näyttää tämä mesta nyt niin kuin tämän tapauksen jälkeen? Obstacle, anti-turnable burner needed to traverse. Ooh. Semmosiakin saadaan niinkö. Villi veikkaus, että tänne tullaan vielä takaisin jossain vaiheessa. Se lähti kyllä kommeista. Joo, kyllä me taitetaan nyt. Joo, tuolta ei päästä mihinkään. Se minne me päästään nyt on kima. Se olikin kyllä melekonen juttu. Mitähän seuraa nyt tuosta? Yes, Olivero hengissä. Ja ei ole molemmat käyt paketissa, sekin on plussa. Unhealthy, no niin tässä ollaan itse kukin. Medicine drop in Pripyat Central. Pripyat Central. Sieniä ja jotain liian votkoa. Joo, minä rakennan sulle Oliver kohta semmoset piirrekeskukset tuonne, että pääsin valittamaan mulle enää kertaakaan. Joo, paljonko olisi pitänyt ostaa niitä lockpickkejä? Varmaan ollaan 4. Aika heikko tilanne olisi nyt. Tiedä sitten, mitä se olisi löytynyt takaisin tämän pelin tuntien tai ainakin aavistaen, niin siellä olisi ollut hirveä säkki ruokaa odottamassa. Mutta en ihan vielä ollut valmis sitä riskiä ottaa. Okei, mennään näillä. Miten se nyt meni? Siitä räjähti niinku puolet. Oho, onks ton kylässä ollut aina tuommoista vihreät setti? Nyt nimittäin on lankaa ja neulaa ja tikkejä. Eli hyvänäköistä keitto. Healing self. Milloinkohan mä oppisin tekemään jotain vielä eeppisempää? 3 herppiä menee sinne, menkö? Mikähän mun radiation-tilanne oli? Sekin olisi ollut hyvä varmaan tarkastaa. Mulla 1 antirad on tuolla. Aivan, se estää hiilaamasta täyteen. Check stats for more info. What stats? Tuolla, show stats. Se ottaa 3 palkkia pois. Paljon tää hiilaa? 3 palkkia. Use one. Jes, pitää muistaa ennen seuraavaa hiilinkiä käyttää. Mikäs se Oliverin tilanne nyt on ja missä se edes on koko mies? Eli tässä on nyt basin mukavuutta nostettu. Tuo ei laske. Nyt keskitytään ehkä tuohon mukavuuteen vielä tässä vaiheessa. Ja siihen, että paljon mulla on patti. Mitäs se täällä duuna? Igor, я ранен. Можешь дать мне аптечку? Спасибо. Мне уже лучше. Ja tää oli vähän se pointtikin tässä. Слушай,
Может, поучишь меня своим... скиллпоинтикин меillä taisi olla. Военным хитростям. Вряд ли. В том, что касается навыков выживания или стрельбы, никакие хитрости нет. Но я с радостью обучу тебя основам. Да и мне будет проще, если ты сможешь за себя постоять. Tämä keskusteluhan me on käyty. Ai niin, ne maksaa noin paljon. Voi olla, että stelttiä otetaan seuraavaksi. Давай в другой раз. Поменяемся, Оливер. Я су эквипмент тилане оли. Как скажешь. Vähän mietin semmostakin crazy vaihtoehtoa, että antaisin tuo armorin Oliverille. On kuitenkin pikkusen olla niinku vaikuttaa enemmän tähän omaan toimintaan ja siihen kuinka tyyppejä lähestyn. Sitten tästä Oliverin touhusta ei tiedä ja ottaa huomioon, kuinka paljon tätä herppiäkin menee nyt, että saa itsensä ja hänet hiilattua. Jospa se tulisi vähän vähemmillä ruhjeilla sieltä veksi. Näin. Stalker's drink of choice will lighten your mood and heal your psyche. Jumas viider. Votkoohan se oli, vaikkei siinä nyt suoraan votko lue. No niin. Elää tee asetta nyt ainakaan aina. Nää ei kyllä oo hinnalla pilattu nuo revolverin kudit. Paljonko mulla niitä on? Shotgun slakkeja 8. Hyvä oli muuten huomata, että nääkin on niinku trading elements. Trading items siis. Vaikka ei haulikkoa tulisikaan käytettyä, niin... Tuossa on ton verran lämää. Niin kuin tehokkaan pitää pistoli. Hydraulic press. Crafting tools laboratory. Ui, fuck me. Sinne tarvii herppejä. Prse. Muistilistaan. Pitäis olla joku postit-lappu tuossa, että vois laittaa. Gas mask filter. Kyllä se varmaan se kaasumaski sitten on se. Pääsee vähän myrkyllisempään mestaan kävelemään. Olettaisin, että siihenkin joku pukuun liittyisi. Ei ne Metro Exoduksessa kattaja mitään sen kummempia olla. Kaasumaskia. Produces revolver, shotgun, rifle. Olikos tämä nyt siis... En halua craftata. Miten mä sitä upgradesin viimeksi? Eikös tämä ollut niinku upgrade-asia? Upgrade station. Niin just. Idiot. Tarkkuus tietysti voisi olla ihan kova. Eli siis tähtäin. Red dot sight. Closed red dot sight. Mikä on näiden ero? Small red dot sight will enable quick aiming at medium distances. Large and massive red dot sight will enable easy aiming at medium and long range. Range on 4 lähtökohtaisesti tuossa pyssyssä. Larger and more accurate sights adapted from rifles.
Tuo stabilityä lisää. Yksi, kolme, kaksi, kaksi, kaksi. Kellaan tuommoista. Kuinkahan jäätävä massiivinen se on sitten, kun se heittää tuo. No, sen näkee sitten. Luonnosta slämää entisestään. Sinänsä aika rohkeasti nostaisin revolverin lämää, koska tämä mikään sarjatuliase ei ole kuitenkaan. Neljä sientä. Kyllä mystisiä komponentteja käytetään näin. Sieniä ja kemikaaleja. Hyvä grippi tulee niistä. Kun ei oikein tiedä edes mihinkä kaikkea uskaltaisi nyt käyttää näitä. Pippuhan me tehtiin. Nyt this trigger system. Panoksistakaan mitään puutetta varsinaisesti ole. Mut tämmönen nyt. Aika hyvin on noita mechanical partseja meille. Mä käsin sais nousee yhdellä. Niin myös stability ja range. Ei, tää vaikuttaa fiksulle. Tehdään sellainen. Sitten me tehdään sen lisäksi. Voitais me pari patia tietysti tehdä. Niis on ihan jees. Ja nyt tätä basin mukavuusastetta ylöspäin. Nostaako nämä jotain? Mushroom Garden. No, tää olisi kyllä kova. Voinko laittaa siihen päälle? Onko väliä? Every day upon your return to the base, they add a small amount of mushrooms to the inventory. Come on! Yes. Siihen vaan. Mikäs se toinen oli? Herb Garden. Ai vitsi. Kuusi herppiä. Se labrahomma. Herb Gardenin voisi olla aika kova. Katsotaan muuten ihan muuten vaan tätä. Siinä on tuon verran storagetilla. Tähän meillä vielä tavaraa tänne mahtuu. Onko se nyt oikeasti sitten vaan, että se on tuo nimenomaan tämä companionin hommelit, mitkä nostaa mukavuutta. Todennäköisesti, kun sehän sitä valittaa. Igorihan ei valita mistä. Electronics. Gramofoni. Eikö sulle mikään riitä? Jumaa speedero, jos sulle telkkarin laita, niin... Voiko laittaa tohon päälle? Ei. Onko väliä asettelulla? Plus 160. No, jumaa speedero, jos se sillä ratkee se homma, niin... Kahtele siitä. Laita mitenkään lystä. Oho. Not enough power in the base. Hehehe, eipä tullut sitä katsottua. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Paljonko tuo maksu? Ja oliko mulla kenties joku parempikin generaattori olemassa? Base power supply. Hitto mushrooms. Shit. Tää nyt ei oo kovin... Kovin taloudellista rakentamista, mutta... Jes, nyt ollaan plussilla. Kylläpäs se maksoi taas elämän ja terveyden ja... Varmasti paljon fiksumminkin olisi voitu asiat tehdä, mutta... Hei, Oliver on kunnossa ja minä olen suurin piirtein kunnossa ja panoksia saatiin vähän ja vähän taas spacea eteenpäin ja kyllä... Minä sanon, että nyt unille tässä kohtaa. Kyllä on yhdenlaista Tetristä saa täällä beississäkin pelata. Kyllä kenttähommissa niin sanotusti on huomattavasti yksinkertaisempaa olla. Oho, no niin. Hei. Minkä tyyppistä? Да пойми ты,
Это не я приняла решение закрыть Ариадну. Я тебя не виню, Грейс, но я все равно считаю это ошибкой. Это нечто большее, чем Пандора. Это наш шанс выйти за пределы человеческих мыслей и воспоминаний. Выйти в реальный мир. Игорь, ну что я еще могу сказать? Комитет признал проект финансово нецелесообразным. Слишком абсурдным. Мета с Игорем окей вредель. Каждый предмет по своей природе дозиметр. Все впитывает радиоактивные частицы на протяжении своего существования, создавая эхо в пространстве и времени. Ариадна может воссоздать это эхо в виде фрактальной виртуальной симуляции. Что тут абсурдного? Слушай, я все понимаю, правда. Это дело всей твоей жизни, но ты сам подумай. Aivan, oli ne Igorin VR-lasit. Oho, mikäs tehomylly PC täällä. На данном этапе это попросту нерационально. А как же ядерные наноалмазные батареи, в которых используется графит из переработанных радиоактивных отходов? Это тоже пока лишь проект, Игорь. И я не думаю, что этого будет достаточно. Чтобы Ариадна работала, нужен источник энергии, которого пока не существует. Возможно, на Земле его и вовсе не найти. Но... Мне очень жаль, Игорь. Все кончено. Тебе нужно смириться с этим и жить дальше. Грейс ollut joku meidän pakkipari tässä tieteilyhommassa. Nitrogen. Hyvän näköisiä vehkeitä. Mä käsin sitä täällä sitten. Siinähän ne on. Come on. Half-Life-älyksiä lähtee nyt. Шопу-комитет. Фактобор, неймпа. Уничтожить результаты моих трудов. Проснись. Игорь, проснись. Даня, это сон. Я жду тебя, любимый. Найди меня. Скорее, Игорь, у меня осталось мало времени. Я стараюсь, Даня. Изо всех сил. Надо взглянуть на мою доску. Use the investigation board to keep track of your research. Research. Ай, не, айван Татьяна лётеркс, не. Когда найду больше. Это ХВР-хоммин. Загружу данные в Ариадну. I can fit it into the area and see what really happened. Aivan niin se, aivan niin, niin, niin. VR-lasit, yes, yes. Homman, koko homman avain. Sitten joskus lopulta, ehkä. Investigation status, facts. 1/4, clues. 1/7. Tatiana vanished just before the Chernobyl disaster, so her disappearance had nothing to do with the evacuation that followed the incident. What happened to her and who was involved? Just before the disaster. The KGB were watching us, but the surveillance was intense. Way higher than usual, but why? KGB halusi jotain. Siitä vielä vähän etsivä LA-noire meininkiä. Zemietko. Yksi genre lisää tästä häntä. Ai että, tää on kyllä hieno vitsi. Noni, laitetaan vielä homma alulleen. Seuraavaa osaa varten, a.k.a. No, siis tehtävä. Oho. Ну-ка, ответь мне. Ты знаешь, что я знаю, что ты там? Тебе от меня не спрятаться, маленький мышонок. Крысиный король идет по пятам, но сегодня ты спутал ему карты. Я горжусь тобой, мышонок. Думаю, мы с тобой подружимся. En ole ihan varma, haluanko kavereita sun kanssa, mutta... Is he trying to insult me or what? That weird lingo is really aggravating. Talking about the mousy nickname. Ignore his crazy and play along. Se voi olla fiksumpaa nyt. Stay cool, Igor. Stay cool. Ладно, хорошо. О великий и могучий крысолов. Давай встретимся лично, мышонок. На этот раз по-настоящему. For real this time, но неймпа не. Ищи красный знак на стене. Этот символ защитит нас от крысиного короля. Another pointless errand. Is this really worth the trouble? Guess I'm going to have to find out. Grudgingly agree. Pressure him for information here and now.
Ei, kyllä mä, että hyvä oloinen hullu on kyllä. Kyllä me halutaan käydä tsiigailenne. Надеюсь, я не потрачу время зря. Красный знак. Порт Припяти. До скорого. Окей. Окей. Ладно, Игорь. Что дальше? Odotahan hetki. Hyvänäköistä usvaa siellä tarjolla. The exclusion zone changes under the influence of your decisions and the progress you're making. If you can see more helicopters in the sky and more NAR patrols in the field, prepare better for combat. You are bound to meet more soldiers with better equipment during your mission. If you can see more Chernobyl lights around the power plant, the chances of encountering more and stronger monsters increases. Yes, parasta! Kieltämättä nyt ei vielä ole niin kuin enemy presence ollut kovin kummosta. Mutta ihan tarpeeksi paniikissa on saanut olla jo nyt. Mutta samaan aikaan meidän kalusto paranee. Ja minä työnnän niitä tuolle Oliverille. The passage of time also affects the exclusion zone. It becomes more and more radioactive, and the increasing amount of Chernobylite particles in the air increases the frequency of Chernobylite storms. Build special machines in the zone to counterattack these forces of nature, or even completely reverse them. Build special machines in the zone. In the zone, siis tonne, vai tänne mun beissi. Okei, okay, okei. Okay. Tämä tuli jo ennen tuota, eli Main Mission Systems. Food Stash, Food Drop. Periaatteessa ruokaa voisi laittaa Oliveri hakemaan, jos vaan löydettäisiin itse herppejä. Tuota saisi mediciiniä. Ja nythän me tiedetään se, että nämä oletettavasti on main questejä ja aina main questissä taitaa olla joku isompi päätös, mikä vaikuttaa lopulta tähän kokonaisuuteen, kokonaiskuvaan. Siinä mielessä nämä on turvallisia ehkä tehdä, ettei niin kuin homma ole enemmän levällään taas sitten seuraavaa tehtävää vaan. En tiedä. Ihan vaan kohan tässä teidän kanssa fundeeraan tällä tavalla. %72. Sehän on hyvä. Meneppäs Oliveri hakemaan tosta kuule mediciiniä meille. Ja me voitais ehkä käydä. Meillä on 4 ruokaa. Sitä riittää vielä, jos sitä ei tuhlata johonkin muuhun. Tää metsä näyttää siltä, että täältä voisi löytyä kaikkia hyviä herppejä ja sieniä. Oliver discovered that NAR had sent a special unit to search for old KGB documents. Any kind of data that is of interest in the NAR will certainly be of interest to me. Maybe I'll even uncover something about Tatiana's disappearance. Niinpä, mutta ehkä mä käyn vielä jonkun lyhyen hässäkä hoitaessa muualla. Red Forest. Enkä tiedä, kun tuonne lähetään. Pirtskelis. Sinne vaan. Päästäänpähän taas. Я помню этот пионерский лагерь. Кто бы мог подумать, что там же были советские бункеры. Оливер очень хочет с тобой подружиться. Но насколько искренне. Он все-таки наемник. На пользу ли тебе его верность? No, ei mulla nyt ole varaa Oliverille sanokkaan, että paino helvettiin sitä. Parempi fiilis on, vaikka hän resursseja viekin, niin hän myös tuo resursseja. Että kyllä se on kivempi porukassa hommailla. No niin, pirteän näköinen metsikkö taas kerran meitä odottaa. Come on. Simmäkä tykkää tästä pelistä kyllä. Huhhuh, että on kova. Ja että on nimittäin genrejä sullottu samaan, kuitenkaan tuntumatta siltä, että
niin kuin irralliselta toisista. Vitsi. Jatketaanhan osassa 8, kun me ollaan jo menossa. Yes. Vitsi. Samalla tässä mietin, että mikä nappi se oli ehkä tuu. Yes. Palataan seuraavassa osassa. Kiitos, jos olet jaksanut katsoa tänne asti. Nähdään. Moi.